Mennään tässä pakulla. No joo! Joo, mennään. Mitäs tän pippeli kutistuu te kasvattaa? Mitä? Mitä vittua sä selität? Mitä vittu? Kaikki tuli taas niin out of Mitä nowhere, että vittua? hukkuu. Mitähän nyt keskustella jostakin asioista? Mä en keksi mitään muuta puhuttaa, niin selitään aina kaikkea paskaa. No, En kun mä tuli tiedä. hakkaamaan mut. Tää ei aluksi antanut mun ajaa ja sitten... Ja mitä mä noin? Vittu yli 1 000 000 tää workshopi, perkele! Aika paha hinta. Ei vittu. 2 600 000. Houkutusväline. Voi saatana vittu! Mitä teit? Ei voi vittu paskempaa alkua tulla. Vittu, mä menen tältä vitu jahdilta, kun mä spawnaan tänne paskajahdille. Mä menen tältä vitu jahdilta, otan se vitu helikopteri. Se helikopteri hankin törmää ja lent kaatuu sivutta ja lentää tuonne vitu mereen, saatana. Oo. Tuu tää peli vihaamaan oikeesti, help. Mitä mä oon tehnyt tälleen? Paljon. Puhutaan. Vittu, näyttänyt tälle mun munaa. No mä kyllä sitäkin tehnyt. Tää on vittumainen jörkkylä tää hävittää. Tähän tossa aina kuka tahansa. Tää on tän leipälätty. Se on se Doritos chipsi. No vittu, kuka ne jätti ton tää kovanenkin? Ei vittu! Oi no nyt tämäkin on tässä edessä. Mik? Tää on oikeastaan reisu. Mä en ikinä huudu. No etpä. Perskeles jätkät. Paperit esiin. Ja kaikki ne, joilla oli, koiversivat ne esiin, mutta yhdellä. Ei ollutkaan kuin palanen santapaperi.